Heippa, mä oon taas tehnyt muutamia ostoksia ja nämä alkaa olemaan aika viimeisiä ehkä ennen joulua mulle itselle, että lahjoista on vielä osa ostamatta, mutta tässä nyt siis muutama. Ja osan mä oon tilannut sen takia, koska mulla oli ne synttärit ja sitten kaikista firmoista tuli kaikkia tosi hyviä alekoodia, että onnea hyvää synttäriä ja kaikkea jee. Mutta aloitetaan nyt. Niin, sen takia olen tilannut muutamasta paikasta. Ja ekana mulla on tällainen villatakki. Tässä on yksi tällainen kiinnikehomma tässä edessä. Ja tosiaan tällainen ihana huppu. Ja tää on Ellokselta. Ja siellä oli tummansinisiäkin tällaisia. Tää on ihan siis tällaista niin kuin isoa neulosta. Ja tosi lämmin ja ihana. Ja tää taisi olla linkin ja kokoa L ja se mahtui mulle, koska ne ei yleensä, mä saan ottaa vähintään XL, että mahtuu. Mutta nää oli onneksi aika isoa kokoa, niin nää mahtui sitten mulle. Sitten Sokokselta mä tilasin Sokoksen verkkokaupasta tällaisen ihanan Anna Suin hajuveden. Tää on Eau de Toilette. Ja tää pullo. Tää on niin kuin uskomattoman kaunis, elikkä mä en oo ennen tätä tuoksutellut enkä mitään, mä vaan näin tämän pullon maat, että aivan sama vaikka haisee sitten paskakkalle, että mun on pakko saada tämä. Mutta onneksi tää tuoksu on hyvä. Tää on niin kuin todella hyvä, sopii mulle, että varmasti tulee sitten käyttöönkin. Ja aivan ihana hintaa. En muista, tässä lapussa ei ole nyt sitä sitten, mutta tosiaan ihana. Ja sitten mä ostin Four Reasonsin sitä hopeasampoota, mitä mulla on ollut ennenkin. Mulla ei nyt ole sitä tässä, kun mä oon jo käyttänyt sitä. Mutta sitten Stockmannin verkkokaupasta ostin vähän mäkkiä. Elikkä tää on, katsotaan mitä tää on. Tätä mä oon kauan kattellut. Tää on siis tällainen Soft and Gentle niminen Mineralize Skin Finish. Elikkä korostuspuuteri tai vähän niin kuin poskipuna, mutta ennemmin ehkä korostuksiin. Ja tässä on ihan, tää on näkynyt nyt niin monissa videoissa ja kaikissa, niin siitä tulee ihana tuolla niin kuin kuulto. Ja tähän ihan poskipäille ajattelin sitä laittaa varmaan aika isolla siveltimellä, niin sitten siitä tulee sellainen ihana kuulas, nuorekas iho. En taas tiedä miltä se näyttää, toivottavasti ei tullut nyt liikaa, tätä varmaan helposti tulee. Ja sellaisella aika isolla siveltimellä ajattelin tähän pyöritellä sellainen kevyt iso sivellin. Ja nuota oli siellä eri sävyisiäkin, mutta tää Soft and Gentle oli niin suositeltu monessa paikassa, että mä nyt otin sen. Ja lieviä sydämen tykytyksiä se kyllä aiheuttaa. Joku on sellainen, mitä on niinku kauan kattellut ja haaveillut. Ja nyt kun tuli tosiaan synttärialekoodi, niin tämä sitten sieltä valitsin. Muuten se on jotain 30 paikka. Sitten tilasin Yves-Lacherilta ja tässä oli, muistaakseni tämä oli niin kuin kuivattava kynsilakka. Muistaakseni tässä ei nyt lue mitään, mutta täällä kuitis lukee, että Express Drying Drop. Niin oisko tämä sitten se? Ja tämä on ollut melkein 5, mutta mä nyt ajattelin kokeilla sitäkin. Ja sitten on, tämä oli euro 50. Tämä on vaan niin jotenkin ihana. Ja takaisin kesään suihkukeeli. Mulla on noita muutama vielä jemmaskin, mutta mä nyt otin jostain syystä taas yhden. Sitten täällä on vielä kaulakoru ja 2 sydänrannekorua. Mitkä, ja sitten on vielä tällainen, mitkä on saanut ilmaiseksi. Elikkä nämä kaikki 5 tuotetta oli 12,10 €. Ja tää on tasapainottava hoitotiiviste. Mulla on ehkä ollut tää ennenkin ja muistaakseni mä annoin sen äipälle, mutta
Katsotaan, jos sitä nyt saisi käytettyä. Ja joku laittoikin mulle sähköposti, että mun ei saisi rapistella näitä pusseja, että niin kuin avataan vaikka valmiiksi, mutta sori nyt, mä en oo taas ehtinyt. Mä en oo vielä näitä kattonut nimittäin, että mitä täällä on. Siis täällä on ihana tällainen, onko näitä kaksi nyt sitten taas? Viimeksi hän sai kans kaksi samanlaista rannekorua täältä Yleshoherilta. Oo, toisissa on vähän erilainen sydän. Nää on kyllä tosi kauniit, tällaiset hentoiset. Toisessa on tuollainen timantti ja toinen on sitten tällainen vähän koukeroisempi. Nää on tosi kauniit. Näitä voi varmaan pitää sitten yhdestä erikseen tai kuinka nyt sitten kukakin tykkää. Ja mikäs täällä oli vielä jotakin ihana pussukka, tällainen niin kuin siilikkinen, varmasti ihan aitoa siilikkiä. Mitä ihmettä täällä on? Niin se kaulakoru, joo. Tällainen kullansävyinen kaulakoru, missä on timantteja. Joo. Joo, tää onkin ihana. Pitäisikö mun laittaa se, kun mulla ei ole nyt mitään korua. Aivan ihana tollanen kaunis ja hentoinen kaulakoru. Sitten olisi vielä tää Seppälän loput, eli tää villatakki oli yksi tuote sieltä. Sitten mä löysin sieltä Great Girls puolelta muutamia paitoja, mitkä oli tarjouksessa. Tässä on tällainen vähän aika kesäinen paita, mutta tässä oli niin kaunis tällainen pitsi juttu tässä edes, niin mä otin sen. Tämä on aivan ihanaa materiaalia, tuollaista hyvin laskeutuvaa, kuin myöskin tämä. Tosi kaunis. Tämä on samaa matkua kuin se mun vihreä paita, mitä mä oon pitänyt tosi paljon mun videoillakin. Ja tässä on myöskin kultaiset napit ja myöskin tässä on nämä hihat, mitkä saa kääriä tänne ylös. Niin, ja tämä matsku on aivan ihanaa tällaista kevyttä. Sitten oli teepaita. Brasiliaan pitäisi päästä. Tällainen ihan, no hihat ei ole ihan perushihat, että ne on vähän tollaset, mutta muuten ihana tollainen iso teepaita. Sitten miesten puolelta löytyi vielä isompi teepaita. Tää on ihan valkoinen ja ihan tavallinen. Ja mä ajattelin, että jos mun mies ei tätä halua, niin mä voin pitää sitä vaikka yöpaitana. Se oli muistaakseni oikeat 3 euroa ehkä. Ja sitten sieltä löytyi vielä Great Girls puolelta tällaiset housut. Nää on taas tätä matskua, mikä niinku venyy ja paukkuu. Mutta silti se näyttää niinku ohuelta farkkukankalta. Ja nämä lahkeet oli tällaiset, mitkä kapenee tänne, niin voi sitten talvellakin pitää saappaiden kanssa. Ja tässä oli kivat kuitenkin, tässä oli tollaset napit ja vetskari edes, että ei ole ihan mikään lökäpökät. Sitten mä otin sieltä vielä 3 meikkituotetta ja mulla on tästä sarjasta ollut se 3. tai se on, mä oon tänäänkin laittanut, se on siis tää aurinkopuuteri, mitä mä aina laitan isolla siveltimellä vaan tänne tähän poskiluun tähän alle ja sitten vähän ohimoille ja vähän kaulaan. Niin mä oon tykännyt siitä niin paljon ja se on ollut mulla tosi kauan, eikä se oo kulunut niinku mihinkään, vaikka mä laitan sitä joskus aika paljonkin ja isolla siveltimellä ajattelisin, että se kuluu. Mutta se on kestänyt niin tosi kauan, että mä ajattelin, että mä otan kaikki siitä sarjasta. Elikkä näissä on takana, täällä on 1, 2, sitten mulla on se 3 ennestä ja sitten on vielä tää 4. Ja aloitetaan vaikka tästä 1, minkä nimi on Rising Sun. Niin tää on tällainen lähinnä niinku korostuspuuteri. Mä vertaan tuohon Mäkkiin heti. Elikkä se on paljon niinku kirkkaampi. Tää Seppälän oma siis on paljon vaaleampi kuin tämä Mäkin Soft and Gentle. Elikkä mä todellakin tarvitsin myös tämän, vaikka mulla on tuo Mäkkikin.
Ja tää on tosiaan tällainen kultaisempi, ihana kultainen tuollainen. Tätä myöskin laitan sitten tähän. Laitetaan ne molemmille puolille, jos siitä sattuu jo tullakin jotakin, niin on sitten samanlaiset posket. Sitten tää kakkonen on Light Sun. Ja vertaan taas tuohon Mäkkiin, kun se nyt tuossa on. Elikkä, no Mäkki on varmasti, niin kun siinä on enemmän tuollaista simmeriä ja tää on enemmän niin kuin mattapintainen. Ja tätä voi käyttää sitten myöskin varmasti niin kuin aurinkopuuterina ihan. Tässä ei oikeastaan ole tuota simmeriä ainakaan hirveästi, että tää voisi olla ihan hyvä tänne varjostuksinkin. Varsinkin suomalaiselle vaaleelle iholle, niin voisi olla tuo niin kuin tänne laittaa sitten poskiluun alle tuota varjostamaan. Ja niin kuin aurinkopuuteriksi muutenkin. Sitten on vielä tämä nelonen I Love Sun. Ja tämä on sitten oikein tosi, tosi aurinkopuuteri. Eli tässä on myöskin sitten tuota simmeriä. Ja tää voisin kuvitella, että tää olisi kaunis niin kuin poskipunan tapaan, aurinkopuuterin tapaan käytettynä. Että tästä tulee tosi tällainen niin kuin hehkuva ja ihana. Mä en tiedä oikein kuinka tätä bronsseri sellainen saa sellaista todella aurinkoista hehkua. Ja tosiaan nelonen oli tämä kaikista tummin. Ja verrataan sitäkin nyt vielä tuohon Mäkkiin, eli se on tosi tosi paljon tummempi. Ja sen takia minä tarvitsin nämä kaikki kolme vielä lisäksi. Ja normaalihinta näissä on 9 jotakin, mutta nytkin oli sellainen tarjous, että osta 3, maksa 2. Ja siellä on muutenkin aina kaikkia tosi hyviä tarjouksia, niin kannattaa katsoa sitten. Myöskin muuten tänään oli neulettakin tarjouksessa, kun mä kävin. Niin arvatkaa paljon tää makso. Tässä oli oikea hinta lähemmäs 40, 3,995. Tänään oli kaikki neuleet 25 euroa. Oli sitten aloitushinta 100 tai 50, niin 25 euroa, niin sain tällaisen ihanan. Ja olikohan siinä sitten kaikki. Täällä on vielä nuo varanapit ja tässä oli nyt mun ostokset taas hetkeksi aikaa. Mä alan nyt ehkä säästämään ulkomaan matkaa. Mulle on vähän vihjailtu, että saattaisi olla, että ensi vuoden aikana, jopa ensi vuoden aikana voitaisiin päästä, että ei ole haaveltu vasta kuin 10 vuotta, mutta ehkä se ensi vuonna tapahtuu. Kiitos taas, kun katsoitte videon. Nähdään seuraavassa videossa ja heippa!